Big Wheels, 20 years on high gears. You're listening to Radio Big Wheels on 88.7 FM. Tämä on semmoinen helposti lähestyttävä koko perheen tapahtuma. Täällä on semmoinen rento ilmapiiri ja musta tuntuu, että kaikille on tosi tervetullut olo tänne. Täällä on hyvä savolainen meininki mun mielestä. Ja täällä on aina ollut hyvä fiilis. Tää on semmoinen hyvin välitön tapahtuma. Tietenkin haluan kannattaa tätä paikallista tapahtumaa ja lisäksi nämä autot on aivan uskomattoman upeita. Mä oon Lilja ja työskentelen Autoportilla. Mä oon Niina ja työskentelen Autoportilla. Tässä näet kaikki autot ja näet ihania ihmisiä ja hyvän tuulista meininkiä koko päivän. Tulin paikalle omalla Chevrolet Belairilla. Tämmöisellä 83 Kenworthilla. Tämä on 2016 vuonna tuli Amerikasta, ostin auton itselle. Suoraan Amerikasta ostettu auto, kyllä. No mä tulin tällä isän Cadillacilla, mikä on tässä meidän takana. Pieksämäellähän on pitkät perinteet tässä moottoriharrastuksessa. Ehkä se lähtee tuolta ihan VR:n konepajalta alkaen, eli kun täällä on tämmöistä teknistä väkeä kaupungissa töissä, niin sitten on harrastuksetkin painottuneet sinne moottoripuolelle. Jenkkiautoharrastuksessa, mikä tässä Big Wheelsingin taustalta löytyy, niin on hienoa, on se hyvä yhteishenki. Tämä on tämmöinen hyvin yhteisöllinen harrastus kaikkinensa. No autoharrastus on hyvä harrastus sen puoleen, että tässä tulee paljon uusia tuttuja ja se yhteishenki, mikä harrastuksen ympärillä pyörii, niin on todella hyvä. Ilmapiirihan on yleisesti ottaen tosi hyvä. Silleen kaikki aina jeesaa toisiaan ja jos jotain osia tarvii, niin silleen se puskaradiosysteemi toimii siinä. Ja se, että tämä on tämmöinen kokonaisvaltainen kulttuuri, että ei pelkästään ajella autoilla, osa on kiinnostunut niiden rakentamisesta, osa enemmän niiden autojen historiasta. Tässäkin on tietysti silleen, että porukka harrastaa jokainen vähän omalla tavallaan, että osa tykkää enemmän vaan laitella autoja ja osa tykkää vaan ajaa, eikä niinkään sitten siihen kaluston kunnostamiseen niinkään halua panostaa kauheasti. On eri autoharrastajia. Niillä on pieni leikkimielistä sitä, että sä oot Fordi-miehiä ja sä oot Chevy-miehiä. Mutta silti kuitenkin kaikki puhaltaa loppupeleissä siihen yhteen hiineen. Markkinoinnin ja brändäyksen puolestahan Big Wheels näyttäytyy aika lailla Amerikan autotapahtumana, mutta todellisuudessahan meillä on harrasteautoja ihan laidasta laitaan, että ei olla mitenkään silleen rajoittuneita. Ja se on kanssa ehkä yksi Big Wheelsin henkeen kuuluva asia, että harrasteautokalusto on tervetullutta ihan laidasta laitaan ja aina kaikkea, vaikka itse olisikin kiinnostunut jostain tämmöistä 50-luvun amerikkalaisesta autosta, niin sieltä löytyy ammennettavaa myös niistä muista harrastajista ja niiden intohimon kohteista, oli ne sitten itäautoja tai mitä tahansa. Kyllä sinne kaikenlaiset harrastajat on tähän asti alueelle mahtunut ja mahtuu varmasti jatkossakin, että yhteisiä pelisääntöjä kun noudatetaan, niin kaikilla on mukava tapahtumapäivä aina tiedossa. Big Wheelsin tekee hyvä yhteishenki ja laaja kirjo erilaisia autoja. Täällä näkee kaikenlaisia autoja, ei ole vain yhtä luokkaa, vaan on monenlaista ja se on mun mielestä hienoa. Harrastajillehan tämä tapahtuma ei ole pelkästään sitä, että tuodaan se oma auto näytteille, vaan se on sitä, että tavataan niitä tuttuja, jotka asuu eri puolilla Suomea ja jopa naapurimaissa tai kauempanakin. Ja sitten mennään johonkin tapahtumaan ja siellä sitten jutellaan ja tavataan sitä omaa tuttavaa piiriä. Onhan se silleen hyvä kohtaamispaikka. Sieltähän tulee ympäri Suomea, tulee kuitenkin ihmisiä ja sitten silleen syntyy niitä tuttavuuksia siellä. Ei välttämättä tunneta edes toisia, mutta sitten siellä ruvetaan vaan juttelemaan jostakin auton ympärille tai jonkun muun asian tiimoilta ja sitten sitä huomataankin, että nähdään monena vuonna siinä ja siitä se lähtee sitten. Tämä on tämmöinen hyvän mielen
tapahtuma. Täällä näkee paljon alan harrastajia ja tosi hienoja autoja, tullaan tosi pitkältä. Kaikki nämä niin alan harrastajat täällä tuo ja tapaa sitten eri puolta Suomea harrastajia, että se on todella tärkeää. Itse kuulun Small Town Cruisereihin Varkaudessa ja tultiin tänne 20 auton letkalla. Yksi semmoinen juttu, mikä meillä oli tässä Big Wheels-konseptissa jo ihan heti alusta alkaen, oli se, että me halutaan järjestää koko perheen tapahtuma, että se ei pelkästään niin kuin äijien viikonloppuautojen kanssa jossain järven rannalla, vaan että se olisi koko perheelle toimintaa. Big Wheelshän on tapahtuma, joka on tarkoitettu koko perheelle. Nykyään se on vähän semmoinen klisee, että kaikki tapahtumat kertoo olevansa koko perheelle. Sitä on tätä, mutta siihen aikaan ehkä harrasteautotapahtumia ei niin mielletty aina koko perheen jutuksi. Big Wheelsistä tekee koko perheen tapahtuman se, että siellä on kaikenikäisille ohjelmat. Meillähän on lapsille pahviautoverstasta yleensä, jos kelit sen sallii. Sitten meillä tuli jossakin vaiheessa, olisikohan ollut 2006 mukaan polkuautonäyttely tai polkuautokokoontuminen. Sitten meillä on tämä jenkkirekka-osasto ollut erittäin isosti esillä tapahtuman markkinoinnissa ja tapahtumassa. Meillähän perjantaisin on nykyään jonkunlaista rastiajoa on järjestetty tuolla torilla ja pientä ohjelmaa niin kuin jo perjantaina kaupunkiin saapuville harrasteautoilijoille. Ja Vintage-messuthan meillä on tietysti siinä tapahtuman kyljessä ollut 2011 vuodesta alkaen. Kaikki nämä oheistapahtumat sitten tekee osansa siihen tapahtumakokonaisuuteen. Sillä mentaliteetilla sitä on pyritty tähän asti järjestämään, että olisi kaikenlaista tarjolla ja ei välttämättä tarvitse olla niin intohimoinen autoharrastaja, että sieltä pystyisi poimimaan jotain juttuja mukaansa. Iltabileet on sitten erikseen, niin sekin varmaan osaa siinä, että se rauhoittaa sitä päivää, että se on pysynyt sellaisena koko perheen tapahtuma. Ja tapahtuma on hyvä yleishenki, niin se tekee siitä turvallisen tapahtuman niin lapsille kuin aikuisillekin. Täällä kaikki on jotenkin hyvän tuulisia ja kaikilla on hyvä fiilis. Onhan täällä niinku todella kattava kalusto niinku esillä, että ihmisiä tulee niin monennäköisillä. Ja noi Amerikan rekat on tietenkin se oma juttunsa ja kun sitten tää letka lähtee, niin se on aina sellaiset kylmät väreet. Cruising-paraatista on tullut yksi kohokohta koko tapahtumassa niin autoharrastajille kuin ehkä suurelle yleisöllekin. Tässä on se hauska tarina, että silloin ekoina vuosina siellä oli lead-piano-kilpailu tuolla Kulttuurikeskus Poleenissa ja he tarvitsivat sitten rauhaa sinne iltaan kilpailuun ja tapahtuma-alue piti saada nopeasti tyhjäksi ja mietittiin, että millä me saadaan nämä autoilijat lähtemään tästä tapahtuman päätteeksi. Ja sitten siinä niin keksittiin, että vedetään se cruising-paraati sillä, että kaikki lähtee ja tämän tyyppinen juttu, niin saadaan alue ainakin tyhjäksi ja päästään nopeasti siivoamaan sitten sillä välin, kun porukka cruisailee kaupungilla. Ja siitähän se oikeastaan lähti ja siitähän se on paisunut ja cruising-paraati on ehkä tällä hetkellä se harrastajille aika lailla tapahtuman kohokohtakin jopa. Ja siellähän on ollut parhaimmillaan reilu 5000 ihmistä tuon reitin varrella. Se on semmoinen noin 14 kilsaa, mikä se kiertää tästä Pieksämäeltä. Lähdetään Kantakaupungista ja käydään tuolla Naarijärven taajamassa ja palataan sitten tänne keskustaan. Ja siihen tosiaan tuli mukaan yhdessä vaiheessa paraatikatsomo-kilpailu, että palkitaan siellä hienoimpia osastoja sitten reitin varrella. Ja se oikeastaan syntyi vähän niin kuin itsestään, kun me huomattiin siellä kiertäessä, että tännehän porukka rupeaa roudaamaan niin kuin kylpypaljua ja kattamaan pöytää jalkakäytävällä seuratakseen paraatia ja muuta. Ja mietin, että tässähän on hieno perinne, että miksei me voitaisiin ihan julistaa tämmöinen kisakin siitä, että kuka tekee hienoimman paraatikatsomon. Ja siellähän on nähty tankki täyteen osastoa ja vaikka mitä. Jaetaan sitten seuraavan vuoden vapaa lippuja sinne palkinnoksi. Cruisingsia on järjestetty Pieksämäelle sen takia, että se on meidän kotikaupunki. Ja kyllähän tämä tänne niin kuin kotikaupunkiin on sinänsä helppo tehdä tämä tapahtuma, kun kaikki on tässä äärellään ja tunnetaan ja tiedetään ne ihmiset, kenenkä pitää olla yhteydessä, että saadaan asiat hoidettua.
Se on varmaan kai se suurin syy siihen, että miksi me ollaan Pieksämäellä. Just se, että me ollaan täältä ja me haluttiin tänne hyvää tapahtumaa ja tehtiin se tänne. Meillähän on tällä hetkellä semmoinen noin 17 000 asukasta, ja kun tämän kokoiseen kaupunkiin tuodaan näin iso tapahtuma, niin sehän näkyy sitä katukuvassa ja vähän joka puolella, ja sekin luo sitä tapahtumatunnelmaa. Kuitenkin tämä on tälle kaupungille aika suuri, silleen ei täällä yhtään näin iso tapahtumaa ole kuin Big Wheels, mikä tuo näin paljon kaupunkiin ihmisiä, että kyllähän niin sitä rahaa jättää jokainen, että vähintään niin tankkaa tai käy syömässä tai sitten kuitenkin jonkun verran käyvät tuolla kaupoillakin sitten ostelemassa, niin onhan sillä varmaan, niin kuin, jos 10 000 ihmistä käy ja jokainen jättää sen 30 tänne näin, niin kyllähän sitä jo kertyy rahaa. Palvellaan näitä kävijöitä kaupungin liikkeissä tosi hyvin. Siitä tulee tosi paljon aina hyvää palautetta, että miten hyvää asiakaspalvelua ja muutakin kuin näitä kauppakeskuksista löytyviä formaattiliikkeitä niin löytyy Pieksämäeltä. Pieksämäki sijaitsee sinänsä maantieteellisesti hyvällä paikalla. Tänne on hyvät liikenneyhteydet joka ilmansuunnasta. Ja meillä on niinku semmoinen 100 kilometriä tähän lähimpiin isompiin kaupunkeihin, Kuopio, Jyväskylä ja Mikkeli, mistä löytyy paljon alaharrastajia. Ja monella on kuitenkin sitä sukua ja mökkiä ja sun muuta sitten täällä päin Suomea, että se sitten niinku varmaan yhdistyy sitten semmoiseen niinku muuhun käymiseen kanssa. Ja sen lisäksi, jos ei omaa harrasteautoa omaa tai ei halua autolla tulla paikalle, niin kaikki junathan kulkee Pieksämäen kautta. Tänne on helppo tulla myös julkisilla kulkuneuvoilla. Junallakin pääsee ja tapahtuma-alue ei ole kovin kaukana tuosta rautatieasemasta. Meillähän tuo tapahtumapaikka on tosi hyvä, että se on keskellä Pieksämäen kaupunkia ja järven rannalla, että harvassa kaupungissa Suomessa on mahdollisuutta järjestää tämmöistä tapahtumaa tämmöisissä puitteissa. Ja sitten tietysti onhan tässä alueella se, että nurmikenttää on aika paljon tällä hetkellä tarjolla. Kulttuurikeskus on aivan tuossa vieressä. Missä tosi hienosti pystytään järjestämään tämä Savon Wintake-tapahtuma sisätiloissa, että se ei ole niinkään keliriippuvainen sitten. Ja aiemmin meillä oli vielä hyvänä etuna se, että hotellimajoitusta löytyi ihan tapahtuma-alueen sisältä. Ja sitten siinä ainakin mun mielestä niin tosi hyvä pointti on se, jos on kauhea helle, niin sieltä järveltä kuitenkin tulee aina niin vähän viileitä ilmaa ja vaihtuu se ilma siinä, että se ei semmoinen tukala pätsi ole oikeastaan ikinä ollut. Pieksämäki on kyllä ihan loistava ja paras mahdollinen paikka tälle Big Wheels-tapahtumalle. Muut tämä vastaava tapahtumat on jossain lentokentällä tai raviradoilla ja kaikki. Että kyllä tämä ympäristö kaupungin keskustassa järven rannalla on ihan omalaatuisensa. Tämä on niin huippu, että eihän Suomessa ole tämän parempaa maisemaa kuin tällaiselle tapahtumalle. Näitä näyttelyitä on hiekkakentillä ja raviradoilla ja vaikka missä, mutta ei Suomessa muita tämmöisiä paikkoja löydy. Paikkahan on mitä mainion tässä ja järjestelyt on hyvät. Tämä on erityisen mukava, että tämä pistetään kuntoon, myös tämä alue, just tätä tapahtumaa varten. Ja sitten kun näkee pitkälle tuonne toiselle puolelle järveen, niin tämä on semmoinen rauhallinen paikka itse asiassa. Ja puistomaisema, sehän tämä on. Niin eihän tämä nyt voisi olla kauneempi paikka. Että kaunis järvimaisema ja suomalaisen näköistä. Ja tietysti kaikki palvelut on tässä lähellä, kun Pieksämäen ihan keskusta. Niin. En mä oikeastaan missään muussa autotapahtumassa käy kuin tässä Big Wheelsissä, ja se on tietenkin valtava etu, että se on täällä Pieksämäellä. Tässä niin kuin Pieksämäki on keskellä Suomea silleen siellä. No onhan tää niinku todella upea tää Polenin puisto. Me ollaan nyt ensimmäistä kertaa täällä ulkotiloissa myymässä, että aina ollaan oltu tuolla Polenin sisällä ja eikä ole paljon ehtinyt sieltä sitten kyllä lähteä katselemaan muuta kuin pienen rundin aina autoja käy kuvailemassa ja tämmöistä, mutta on upea paikka. No meillähän järjestetään Big Wheelsissä nyt jo on vuosia ollut mukana tämä Savon Wintake-tapahtuma. Siinä mietittiin tietysti se, että tämä erilainen vintage ja pin-up-kulttuuri oli niin kuin kovassa nousussa Suomessa. Ja ihan käytännön syykin tässä oli se, että meillä oli Big Wheels oli täysin ulkoilmatapahtuma ennen tätä. Ja me haluttiin sitten, että meillä olisi joku osio myös tapahtumassa, mikä olisi sisätiloissa. Että jos on huono sää, niin olisi vähän niin kuin semmoista backupia sitten, että olisi jotain sisälläkin tarjottavaa, että ei nyt ihan sitten lässähdä kaikki, jos onkin hirveä kaatosade. Mä olen Eija Mannila ja mun yrityksen nimi on Wintake Eijas ja mä tulen tuolta Turun seudulta Raisiosta. Aika paljon tommosissa niin Wintake-messuilla, niin siellä on tietenkin se
harrastajakunta on semmoista, että osa harrastaa jopa 1800-1900-luvun vaihteen vaatetusta. Ja täällä se pääpaino on kyllä siinä niin kuin 50-60-luvussa etupäässä ja sen ajan ajoneuvoja varmaan täällä on eniten. Toisillehan tämä Amerikan autoharrastaminen tai autoharrastaminen on enemmänkin sitten niin kuin elämäntapa kuin pelkästään se yksi tapahtuma tai muutama tapahtuma kesässä. Niin sieltä porukka löytää kyllä varmasti ihan itselleen siihen omaan elämäntapaan sopivia vaatteita ja asusteita ympärivuotiseen käyttöönkin. Naiset ostaa mekkoja ja käsilaukkuja ja noita hiuskukkasia ja miehet ostaa paitoja. 50-luku on päävuosikymmen ja sanotaan, että 20 vuotta kumpaankin suuntaan, vanhempaa ja uudempaa. Jotain uudempaakin löytyy sitten ihan 80-lukuun jopa. Ja 2011 alkaen on Savo Vintage-messuja järjestetty Big Wheelsin kyljessä ja ne on kyllä saavuttanut myös ihan oman kohderyhmänsä. Harmillisesti nyt 20. tapahtuma kun järjestettiin 22, niin Polenia nyt ei saatu sitten käyttöön. Ja Vintage-messut jouduttiin siirtämään ulos, mutta toivottavasti pystytään palaamaan sitten jatkossa takaisin myös tuonne sisätiloihin. Täältä löytyy vaatetta ja koristekukkia hiuksiin ja on monenlaista palvelua. Sitähän siis kysellään usein, että mistä tämä idea tähän Big Wheelsiin oikein lähti. Big Wheelsin idea kehittyi siinä, kun Heikki ja Tero miettivät joku autotapahtuma olisi hyvä saada aikaiseksi. Kyllähän se aikoinaan sai alkunsa ehkä siitä, kun tuli kierrettyä tuolla erilaisissa harrastajatapahtumissa aika paljon eri puolilla Suomea. Ja sitten taas tuli käveltyä täällä Pieksämäen järvirantamaisemissa tässä keskusta-alueella. Ja sitten kun tässä oli tämmöinen iso puistoalue ja nurmikenttä, niin siitähän se idea sitten oikeastaan lähti, että tässä pystyttäisiin tarjoamaan tämmöinen harrastajatapahtuma upeissa maisemissa aivan kaupungin keskustassa. Big Wheels. No, sehän syntyi käytännössä USA Car Clubin järjestämän Beach and Blues Partyn jälkeen. Siitä kehitettiin. Ennen Big Wheelsiähän meillä oli täällä Pieksämäellä jo vuodesta 1995 järjestetty tämmöistä UCC Beach Party-nimistä tapahtumaa, joka oli tämmöinen enemmänkin harrastajien oma kokoontuminen, ei niinkään tämmöinen yleisötapahtuma. Heikki ja en muista ketkä ne joskus taannoin teki ensimmäisen Beach Partyn tonne hiekan päähän ja sitten siellä minä olin mukana ja siellä taisi olla 1 vai 2 tapahtumaa hiekan päässä ja sieltä siirryttiin sitten tonne nykyiselle paikalle Polenin puistoon, kun täällä oli Savonsolun Blues Party ja sitten muutaman kerran järjestettiin sitten tämmönen Beach and Blues Party niminen tapahtuma, missä oli sekä bluesia että harrasteautoja. 2001 taisi olla isoin tämän nimen alla järjestetty tapahtuma ja sen jälkeen siitä kehitettiin. Istuttiin Heikin kanssa Ikkunaprinsessassa, joka oli tuossa nykyisessä Kaksissa. Täällä oli semmoinen kuin kahvila Ikkunaprinsessa tuossa Kaksin tavaratalossa, missä oli kaikkia julkkisjuttua ja soi yleensä Elviksen musiikki. Se oli Raitio Jarmon pyörittämä ja siellä istuttiin sitten pizzalla. Siellä käytiin aina silloin tällöin kahvilla kautta pizzalla ja se oli joku tämmönen syksyinen päivä muistaakseni ja ajettiin syödä pizzaa ja mietittiin, että meidän pitäisi vähän kehittää nykyistä tapahtumaa. Ja Teron kanssa puitiin tätä tapahtuman järjestämistä ja ideointia ja mietittiin, että mitä jos vaihdetaankin tapahtuman nimeä ja ruvetaan tekemään ihan niin kuin tosissaan tällaista isoa autotapahtumaa, että eihän se tietysti siinä vaiheessa mitään realismia ollut. Siellä Beach Partyssa oli käynyt ehkä 100 autoa parhaimmillaan joinakin vuosina 10 tai 15, mutta tavoitteet oli ainakin korkealla. Silloinhan me tehtiin ihan tämmöinen niin kuin hankesuunnitelma tai tämmöinen projektisuunnitelma 5 vuotta eteenpäin ja vähän visioitiin siitä, että mitä kaikkea tähän Big Wheelsiin kuuluisi ja minkälaisena me nähtäisiin sitten 5 vuoden päästä. Ja siitä se sitten muovaantui, saatiin ideoita ja siitä lähdettiin tekemään tapahtumaa, joka olisi tehty niin hyvin kuin vaan mahdollista. Sittenhän me käytiin muutamissa paikoissa jopa ihan tarjoamassa sitä suunnitelmaa, että hei, että meillä on tämmöinen matkailutapahtuma-idea, että lähdetään tekemään tämmöistä isoa autotapahtumaa Pieksämäelle ja siinä ei kovin hyvää vastaanottoa saatu, että yleensä sitä nauraskeltiin, että no eihän tuosta nyt mitään tule, että kuka nyt tulisi Pieksämäelle
harrasteautotapahtumaa tai todettiin, että eihän tämä ole mitään matkailua eikä kulttuuria tämmöinen, että parkkeerataan autoja, että miettikäähän nyt tuo ideanne vielä uudestaan, mutta vaikkei siihen mitään tukea sen kummemmin saatu, niin saatiin kuitenkin kaupungilta silloiselta vastuuhenkilöltä lupaa, että saadaan tuota puistoa käyttää jatkossakin tämän tyyppiseen tapahtumaan. Ja siellä oli alkuvuosina oli suurimpana pelkona oli se, että mitä nurmikolle tapahtuu, ja meidän piti sitten vakuuttaa, että totta kai korjataan se nurmikko sitten entiseen kuntoon tapahtuman jälkeen, jos siellä tulee renkaanjälkiä tai muita, ja siistitään alue sitten ihan viimeisen päälle. Ja näinhän sitä ollaan siitä lähtien toimittu ja pyritty pitämään tapahtuman alueesta siistinä. Siitä sitten sen seurauksena, kun Ikkunaprinsessassa istuttiin ja mietittiin, niin syntyi Big Wheels 20 vuotta, tai oikeastaan varmaan 21-22 vuotta sitten. Siitä se ajatus sitten herroilla lähti ja porukka alkoi kerääntyä pikkuhiljaa ympärille ja tapahtumaa alettiin rakentaa. Alkuvuosinahan me markkinoitiin tosi maltillisesti, koska yksinkertaisesti meillä ei ollut varaa siihen markkinointiin, että aina jos jotain ylimääräistä saatiin, niin käytettiin sitten tapahtuman kehittämiseen ja markkinointiin. Mutta hyvin nopeasti Big Wheels alkoi kuitenkin saamaan semmoista mainetta, että se on hyvä tapahtuma, hienot maisemat ja hyvä meininki, ja autojahan rupesi tulemaan, että ne tavoitteet, mitä me asetettiin sinne ekoille vuosille, niin täyttyi ennakkoajassa, ja autoja alkoi olemaan sitten siellä 1000 paikkeilla ja vähän ylikin, ja yleisömääräkin pusi sinne 10 000 asti. Me keksittiin sitten tämmöinen varainhankinta-idea, kun meillä oli pääsymaksua sillä, että myydään tämmöistä tapahtumatarraa, joka vaihtuu aina vuosittain. 2 ekana vuonna se oli ihan tämmöinen mikä tahansa kuva. 3. vuodelle sitten kehitettiin ja keksittiin, että laitetaan siihen edellisen vuoden People's Choice-voittaja-auto. Ja sitten tavallaan sitä saadaan myös vähän lisäglamouria tähän yleisön suosikki äänestykseen, että sitten voittaja-auto pääsee seuraavan vuoden tarraan. Ja koska meillä oli todella pieni budjetti, niin itsehän minä ne tarrat alusta alkaen olen piirtänyt näihin päiviin asti vastannut tästä tapahtuman graafisesta ilmeestä sitten julisteiden ja muiden tekemisestä. Vaikka vasta 3. tapahtumassa tarraan tuli People's Choice-voittaja-auto, niin meillä on kuitenkin tarroissa kaikki People's Choice-voittaja-autot, koska ekana 2 vuonna kävi niin hauskasti, että Herstin Timon Buikki voitti molempina vuosina People's Choicein. Ekana vuotena se oli musta, punainen ja sitten se oli maalattu pinkiksi siihen toiselle vuodelle, ja sitten yleisö tykästyi, että tämähän on hienon näköinen auto, äänestetään tätä, ja en tiedä tiesivätkö, että oliko sama auto kuin edellisenä vuonna vai ei, mutta kuitenkin 2 ekaa palkintoa meni sinne, ja se on sitten sinne 3. vuoden tarrassa, ja siitä eteenpäin onkin ollut joka vuosi aina edellisen vuoden People's Choice sitten siinä tarrassa kuvattuna, ja porukkahan kiräilee ihan näitä tarroja, että niistä tulee vuosittain useampia kyselyitä. Mä päädyin tähän mukaan silleen, että mä muutin vuonna 2006 takaisin Pieksämäelle, ja silloin olin kiinnostunut harrasteautoilusta, ja sitten vaan googlailin Big Wheelsin nettisivuja ja Heikin yhteystiedot löytyi sieltä, ja otin yhteyttä Heikkiin, ja nyt on 16 kesää takana Big Wheelsin tekemistä itselläkin. Jari soitti joskus, en muista kyllä vuotta, soitti, että tuutko tämmöisen tapahtumaan töihin. Itse en asunut silloin Pieksämäellä. Sittenhän mä lähdin tänne näin ekaan tapahtumaan silloin, kun en muista kyllä vuotta milloin oli, mutta satoi vettä ainakin silleen niin kuin koko päivän. Silloin ekoina vuosina mä aina olin laskemassa noita ääniä, että kuka voittaa se parhaan autopalkinnon äänestykseen. Siitä varmaan ekat muistot. Tuolla kuumassa teltassa istuttiin ja laskettiin niitä ääniä. Niin, ja nykyään se tosiaan on nettiäänestys, että nykyään tällaiset aloittelijat pääsee helpommalla näissä talkoissa. Mua pyydettiin tänne talkoisiin, ja siitä asti mä oon ollut joka vuosi tässä autoportilla. Mun mielestä joku lähetti varmaan sähköpostia ja kysyi, että olisiko kiinnostusta tulla. En mä muista. Siitä on aikaa joskus. No mä oon ihan pienestä tytöstä asti ollut vanhempien mukana aina Big Wheelsissä. Joka vuosi, aina kun on päässyt. Ja mulla on ehkä enemmän sitten näiden pinappipiirien myötä niin on tullut käytyä näissä tapahtumissa. Ja
nyt tietenkin vähän muutaman vuoden paussin jälkeen niin on tosi hienoa olla täällä taas. Kyllä kai me tuossa Pieksämäen torilla meillä on siinä vuosipaikka ja toisilta kauppiailta kuultiin, että täällä on hyvä fiilis ja täällä kauppa käy ja jotain tuttavan kautta tänne päästiin myymään. Ja siitä lähtienhän me on oltu täällä joka vuosi ja tämä on meidän vuoden paras myyntipäivä. Et siihen tulin silloin, olisiko ollut 18 tai 19-vuotias omalla autolla ja ihmettelin, että mitenkä ihmeessä täällä on nämä hirveän pitkät jonot. Tuolla Oldtimer Runissa yksi mun asiakkaani ihmetteli, että kun mä käyn pienemmissäkin tapahtumissa, niin miksen mä tuun Big Wheelsiin. Ja mä en ollut vaan jostain syystä sitten, vaikka mä olin käynyt parikymmentä vuotta tapahtumiin, niin en ollut jotenkin noterannut tätä. Ja heti sinä vuonna mä sitten tulin tänne Big Wheelsiin ja sen jälkeen en ole ollut pois yhdestäkään tapahtumasta. This is Radio Big Wheels. Thanks for joining us on 88.7 FM. Joo, meillä on Radio Big Wheels. Taajuus on 88,7 ollut pari vuotta. Se on vaihdellut vuosittain. Enkä muista, että monesko vuosi nyt on käytännössä meillä menossa. Radio Big Wheels lähti oikeastaan siitä, että haluttiin, että meidän kuulutukset kuuluisi alueella helpommin ja paremmin. Plus sit se, että se kuuluisi cruising paraatin aikana myös sillä koko cruising paraatin reitillä, eli saisi infoa lähetettyä sinne. Ja tietysti se, että olisi sitä sen henkistä musiikkia sitten, tapahtumaan henkeen liittyvää musiikkia olisi sitten koko tapahtuma-ajan eetterissä. Sitä voisi kuunnella omasta autoradiosta tai sitten alueella olevista kaiutintötteröistä. Käytännössä mä oon sen kasannut nyt tässä alusta lähtien aina. Nythän meillä on käytössä oma lähetin. Aikaisemmin se vuokrattiin aina tuolta yhteistyökumppanilta Jyväskylästä. Ja mä oon nyt toiminut osana juontajana, nyt mitenkä se nyt sanoisi, melkein alusta lähtien. Muutamana kesänä meillä oli kaveri, joka hoiti sen spiikkauksen tapahtuma-aikana suurimmaksi osaksi, mutta käytännössä meikäläinen on sitä nyt niin sanotusti pitänyt yllä Radio Big Wheels ja koko sen Big Wheels radion olemassaoloa. Ja siitähän tuli vain pelkkää positiivista palautetta oikeastaan, että se on mukava poikkeus tuohon radiomaailman massaan, kun siellä ei soikaan ne listahitit, vaan se on sitä 50, 60, 70, 80-luvun rock'n'rollia ja siihen aikaan muutenkin liittyvää musiikkia. Eihän tämä tapahtuma niin kuin ihan yhden tai kahden ihmisen yhteistyöllä synny. Meillä on iso porukka ollut vuosien varrella mukana ja vuosittain työskentelee iso määrä ihmisiä niin kuin sen eteen, että Big Wheels mahdollistuu. Ilman talkoolaisia niin ei meillä kyllä oikeastaan olisi Big Wheelsia. Ja se on meillä ollut Big Wheels aina periaatteessa pyritään työllistämään sitten tapahtumatalkoisiin mahdollisimman paljon sitten paikallisia urheiluseuroja ja yhdistyksiä, että saataisiin tavallaan sitä varainhankintamahdollisuutta tarjottua sinnekin. Ja tosi hyvin meillä on laidasta laitaan kyllä ollutkin yhdistyksiä ja seuroja tätä Pieksämäeltä mukana ja vuosien varrella on kyllä ollut pidemmästäkin matkasta talkoolaisia. Big Wheels on kehittynyt vuosien saatossa muutaman 10 auton tapahtumasta lähes 2000 ajoneuvon tapahtumaksi. Se on vaatinut vuosia ja määrätietoista työtä, oltu esillä tuolla messuilla ja alan julkaisuissa. Tapahtuman kasvaminen tietysti tuo aina omia haasteitaan tullessaan. Ja se on tarkoittanut myös sitä, että autoille on tarvittu lisää tilaa. On oikein hyvät ilmat ja paljon ihmisiä liikenteessä. Niin välillä tuntuu siltä, että meinaa tilaa loppua. Sitä ollaan onneksi saatu sillä, että ollaan pystytty ensisijaisesti laajentamaan niin kuin puistoalueella tapahtuman kokoa. Sitten on käynyt niin, että siinä on ollut tämmöisiä vanhempia rakennuksia, mitkä on ollut purkukuntoisia, niin niitä kun on sitä purettu, niin sitten näitä tyhjiä tontteja ollaan saatu liitettyä myös tähän tapahtuma-alueeseen. Ja nythän meillä on ollut useampien vuosien ajan jo sitten tuosta Lampulahden katua ja Savontietäkin suljettuna sitten tapahtuman käyttöön, vaikka ne nyt on suljettu enemmän liikenteellisistä syistä, niin kyllä ne on myös tuoneet ihan hyvin lisätilaa tapahtumaan sitten. Ja se on onnistunut onneksi hyvin, että on saatu sulkea tiettyjä tienpätkiä tapahtumaan jaksa.
nykyinen maailmantilanne on aika haastava tapahtumajärjestäjän näkökulmasta, että nyt on tietysti tässä koronan takia oltu vähän himmeämmin lyhdyin liikenteessä ja pyritty vaan pitämään toiminta käynnissä. Mutta viimeisimmät tilanteet nyt osoittaa, niin kuin nyt oli sateinen kesä epämääräistä, niin kyllä sinne vaan se tietty sakki tulee, joka on ottanut tapahtumaa omaksi ja käy vuodesta toiseen siellä. Tämä tapahtuma on vakiinnuttanut niin paikkas tässä, että niin vaikka nyttenkin on huono keli, niin mä kauppiaan tiesin, että tämän tulee väkeä, oli keli mikä tahansa. Joka vuosi tänne palataan, milloin järjestetään. Asiakkaat tulee tänne jo vuosien tauon jälkeen. Niin kuin äsken tuli englantilaisia, että on 3 vuotta sitten ostaneet meiltä makkaraa. Tämä tapahtuma on kasvanut lähes vuodelta, niin sehän tekee tästä erityisen mukavaa. Tämä on iso tapahtuma, tämä on paisunut. Tämä on saanut semmoisen oman juttunsa kokonaan, että se on niin ihan omassa lokerossaan koko tapahtuma. Tämä on varmaan Suomen yksi isoimmista tapahtumista, missä käydään yhdessä. Tämä on kuitenkin niin Pieksämäelle niin iso juttu ja muutenkin siis valtavaa tämmöinen autotapahtuma täällä suunnalla. Onhan tämä hyvä tunnelma, mikä täällä joka kerta on. Ilmapiiri on mukava täällä. Tykkään käydä täällä. Meillä on ollut huikea matka Big Wheelsillä. Sieltä pienestä tapahtumasta, siitä minun ja Heikin ideasta, tai oikeastaan Heikin ja minun ideasta, niin päin se on. Että meillä on hieno ammattitasoisesti, ammattitaitoisesti tehty viimeisen päälle mietitty tapahtuma. Se on kasvanut ja siitä on saatu hieno tapahtuma. Kyllähän se, jos halutaan järjestää laadukas tapahtuma, joka on myös turvallinen yleisölle, niin se vaatii aika paljon työtä. Kyllähän se työmäärä on lisääntynyt ihan valtavasti. Meillä nyt Big Wheelsin valmistelut alkaa reilusti yli vuotta ennen tapahtumaa, eli siinä vaiheessa, kun ei ole vielä kesän tapahtuma ohi, niin ollaan jo tehty alkuvalmisteluja seuraavaa kesää varten. Pidemmälläkin aikaa kestää sitten se tapahtuman tekeminen. Niin. Nythän tämä menee jo aika isolla porukalla ja aika ammattimaisesti järjestetään tapahtuma. Et paljon on kehittynyt. Toiveet on korkealla, että tästä vielä maailmantilanne helpottaa ja päästään vielä kehittämään oikein kunnolla tätä Big Wheels-tapahtuman konseptiakin eteenpäin. Tapahtumaa kyllä pyritään koko ajan kehittämään ja keksimään uusia juttuja. Ja täytyy toivoa, että se jatkuu se tapahtuma vielä vuosia. Ja nyt kun tässä on 20 vuotta tätä tapahtuman järjestämistä Big Wheelsin tiimoilta takana, niin tässä vaiheessa on hyvä osoittaa tämmöiset välikiitokset kaikille ihmisille, ketkä on ollut Big Wheelsia tekemässä vuosien varrella ja mahdollistamassa tämän tapahtuman kehittymisen ja kasvun. Ja siitä ei voi olla muuta kuin kiitollinen kaikille niille, jotka on ollut vaikuttamassa siihen tapahtumaan, sen toteutumiseen ja sen olemassaoloon.